Tämän avoimen lähdekoodin alkuperäisen englanninkielisen videon on tehnyt Castrol YouTube-kanava yhteistyössä Fully Charged Shown Robert Luling toimiessa lukijana. Väite menee näin. Sähköautot eivät saastuta, mutta sähköautojen käyttämä sähkö saastuttaa. Jotkut jopa väittävät, että sähköautot saastuttaa enemmän kuin polttomoottoriauto. Jos tarkastellaan sähköauton käyttämän energian puhtautta, niin eikö meidän pitäisi tehdä samoin fossiilisilla polttoaineilla toimiville autoille? Joten mitä tarvitaan sen polttoaineen tuottamiseen, jota poltat autossasi päivittäin? Dieselin ja bensiinin raaka-aine on raakaöljy, jota on keskimäärin 2000 metrin syvyydessä maanpinnan alapuolella. Suuri osa raakaöljystä nostetaan maan pinnalle pumppaamoilla. Pumppaamot eivät toimi itsestään, useimmissa tapauksissa ne tarvitsevat sähköä. Yksi pumppaamo kuluttaa keskimäärin 9960 kilowattituntia sähköä kuukaudessa. Samalla määrällä sähköä Tesla Model 3:lla ajaisi yli 56 000 kilometriä. Yhdysvalloissa on käytössä arviolta 435 000 öljypumppua. Näiden pumppujen arvioitu sähkönkulutus on yli 4300 gigawattituntia kuukaudessa. Se on paljon sähköä ja vain jotta raakaöljy saataisiin maan pinnalle. Jos käyttäisimme saman määrän sähköä suoraan sähköajoneuvojen liikuttamiseen, se riittäisi 15 miljoonalle sähköautolle kuukaudeksi. Ja siinä oli vain maanalaiset öljylähteet USA:ssa. Entäs sitten öljynporaus merellä? Yleisin tapa on tuottaa offshore-öljynporauslautan tarvitsema sähkö dieselgeneraattorilla. Keskimääräinen öljynporauslautan generaattori kuluttaa 20-30 tonnia dieseliä päivässä, mikä vastaa 300 000 kilowattituntia. Maailmassa on arviolta 1470 offshore-öljynporauslauttaa, jotka käyttävät yli 1,3 miljardia kilowattituntia energiaa kuukaudessa. Kaikki tämä raakaöljyn pumppaamiseen käytetty energia riittäisi 19,5 miljoonalle sähköautolle. Tämä on vain se energia, jota käytetään öljyn pumppaamiseen Yhdysvalloissa. Polttoaine ei siis vain saastuta polttaessamme sitä autoissa, vaan myös valtava määrä sähköä kuluu vain polttoaineeseen tarvittavan raakaöljyn pumppaamiseen. Pakokaasupäästöjen aiheuttamat saasteet yhdistettynä päästöihin, jotka syntyvät öljyn pumppaamiseksi maasta. Se ei ole kaunista katsottavaa. Öljyn pumppaaminen ei ole puhdasta. Kymmeniä miljoonia litroja raakaöljyä vuotaa mereen vuosittain, mikä aiheuttaa tuhoja kaloille ja muille villieläimille. Tämän jälkeen öljy on kuljetettava. Suurin osa öljystä pumpataan siirtolinjojen avulla. Maailmassa on yli 540 000 kilometriä putkea, joka kuljettaa suurimman osan 100 miljoonasta barrelista päivittäin. Nämä putkistot tarvitsevat pumppuasemia, jotka kuluttavat vielä lisää energiaa. Öljyä kuljetetaan myös laivoilla. Valtameret ovat sääntelemättömiä päästöjen suhteen, joten tankkerit käyttävät halvinta ja likaisinta polttoainetta, jotta kustannukset pysyisivät alhaisina, mikä tekee niistä yhden planeetan suurimmista saastuttajista. Meriliikenteen osuus on arviolta miljardi tonnia hiilidioksidia vuodessa, ja siitä 10% tulee meriliikenteen öljytankkereista. Koska nämä öljytankkerit saastuttavat niin paljon, monet maat eivät salli niiden toimia rannikkonsa lähellä, joten ne on hinattava satamaan, josta öljy siirretään jalostamolle. Öljyn jalostus vie valtavan määrän energiaa ja tuottaa vielä lisää saasteita. Öljy puhdistetaan kuumentamalla se jopa 420 celsiusasteeseen. 100 miljoonan öljybarrelin lämmittäminen näihin lämpötiloihin päivittäin vaatii valtavan määrän energiaa. Tämä öljyn kuumentaminen tuottaa niin paljon saasteita, että jalostamot aiheuttavat vakavan terveysriskin ympäristössään. Jalostamot ovat suurin saastelähde monissa suurissa kaupungeissa ympäri maailmaa. On huomattu, että jalostamojen lähellä asuvat ihmiset altistuvat keskimääräistä enemmän keuhkosairauksiin.
Kun öljy on jalostettu, se kuljetetaan polttoaineasemille dieselrekoilla, mikä aiheuttaa entistä enemmän saasteita. Lopulta polttoaine poltetaan henkilö- ja kuorma-autoissa meidän kaupungeissamme, jossa elämme ja hengitämme. Näissä henkilö- ja kuorma-autoissa on erittäin heikon hyötysuhteen polttomoottorit. 70% fossiilisten polttoaineiden polttamisesta saatavasta energiasta menee hukkaan lämpönä ja vain 30% menee auton liikuttamiseen. Joten kun olemme käyttäneet kaiken energian öljyn pumppaamiseksi maasta, jalostamiseen ja kuljettamiseen, tuhlaamme vielä 70% polttaessamme sen polttomoottoreissa lämmöksi. Fossiilisten polttoaineiden tuotantoketju on uskomattoman likainen ja tehoton prosessi alusta loppuun. Kun verrataan tätä kaikkea sähköajoneuvon käyttämiseen, ero on erittäin suuri. Sähköä ei tarvitse pumpata tuhansien metrien syvyyksistä, kuljettaa kuorma-autolla tai junilla tai pumpata siirtolinjoja pitkin. Sitä ei tarvitse jalostaa eikä se saastuta asuinpaikkaamme tai ilmaamme. Vaikka sähköä tuotettaisiin hiiltä polttamalla, voimalaitos on kaukana asutuskeskuksista, josta sähkö siirretään voimalinjoja pitkin, pitäen kaikki välittömät saasteet pois väestön luota. Ja jos sähköauto saa sähkönsä puhtaasta energiasta, se on puhdasta alusta loppuun. Yhdysvalloissa 47% energiasta tulee lähteistä, jotka eivät aiheuta hiilidioksidipäästöjä. Euroopassa puhtaan energian määrä on vielä suurempi, 56%. Puhtaan energian osuus kasvaa vuosittain, kun hiili- ja kaasulaitoksia korvataan uusiutuvilla energialähteillä. Entä sitten sähköautojen akuissa käytettävä litium? Litium on metalli, jota louhitaan Australian, Kiinan, Argentiinan ja Chilen autiomaista. Sen lisäksi, että litium on keskeisin ainesosa akuissa, sitä käytetään myös lääkkeenä kaksisuuntaiseen mielialahäiriöön. Litiumkaivostoiminnan ympäristövaikutuksista on puhuttu paljon, mutta se on hieman liioiteltua. Australia on suurin litiumin tuottaja maailmassa. Jos kaivokset siellä olisivat merkittävä ympäristöongelma, australialaiset puhuisivat siitä. Mutta mistä australialaiset oikeasti ovat huolissaan ympäristöhaittojen suhteen? Kyllä, öljynjalostus aiheuttaa paljon suuremman ympäristöriskin kuin kaikki maassa olevat litiumkaivokset. Australia ei ole kovin tiheästi asuttu maa, se kuluttaa vain 1% maailman öljytarjonnasta ja jalostaa vain 1/4 kuluttamastaan öljystä. Mutta he kaivavat 50% maailman litiumista. Joten maassa, jossa jalostetaan vain 0,25% maailman öljystä, mutta kaivetaan 50% maailman litiumista, suurimmat ilmansaasteet ja terveysriskit ihmisille aiheutuvat öljyn jalostamoista. Ja tässä ei edes oteta huomioon öljyn poraamista, pumppaamista, kuljetusta ja polttamista, ainoastaan jalostus. Mitä enemmän ajattelet väitettä, että akkujen tuotanto on jotenkin yhtä huono kuin fossiilisten polttoaineiden tuotanto, yhä naurettavammalta se kuulostaa. Kaikki tähän mennessä tehdyt litiumkaivokset maailmassa eivät ole yhdessäkään aiheuttaneet mitään niin suurta haittaa ympäristölle kuin vain yksi suuri öljyvuoto. Entäs sitten akut? Mitä tapahtuu sähköajoneuvojen akuille, kun ne vanhenevat ja hävitetään? Kun akkuja ei voi enää käyttää sähköajoneuvoissa, niitä voidaan käyttää sähkön varastointiin kodeissa ja yrityksissä, mikä antaa niille uuden elämän. Ja kun akut eivät enää kelpaa siihenkään, ne kierrätetään ja hajotetaan arvokkaiden metallien kierrättämiseksi seuraavan sukupolven sähköajoneuvoissa. On hieman typerää käyttää niin paljon sähköä öljyn pumppaamiseen, tuottaa tonneittain saasteita kuljettamalla ja jalostamalla sitä, ja lopulta tuhlata 70% siitä polttomoottoriautoissa, kun voisimme yksinkertaisesti käyttää sen sähkön suoraan sähköajoneuvoissa, eliminoimalla näin jalostamisen epäpuhtaudet ja energiahäviöt tehottomissa polttomoottoreissa. On aivan selvää, että suuressa kuvassa öljyntuotanto on likainen ja tuhlaava prosessi, varsinkin verrattuna vaihtoehtoon sähköautojen käyttämiseen uusiutuvalla sähköllä. Katsos tätä.
Se ei näytä liian hyvältä. Se näyttää paremmalta. Luulen, että kokeilen tätä. Okei. Wow! Oi, sori. Wow, tämä on nopea. Katso, jää. Mitä sinä voit tehdä? Yksi viimeisistä esteistä, jotka estävät monia ihmisiä siirtymästä sähköautoihin väärän tiedon lisäksi, on kerrostalojen heikot latausmahdollisuudet. Monilla kerrostaloasukkailla ei ole mitään mahdollisuutta asentaa sähköauton tarvitsemaa latauslaitetta. Jos olet lainsäätäjä, istut kaupunginvaltuustossa tai eduskunnassa, jos toimit minkä tahansa taloyhtiön hallituksessa tai jos omistat vuokrakiinteistön, voit tehdä jotain auttaaksesi. Äänestä sähköautojen latauslaitteiden asentamisen puolesta pysäköintialueille ja kadunvarsille, jotta myös kerrostaloissa asuvat ihmiset voisivat ladata sähköautojansa. On yrityksiä, jotka tarjoavat liiketoimintamalleja, joilla voit jopa ansaita voittoa näillä latureilla. Tuetaan fossiilisten polttoaineiden verotusta ja tukien käyttämistä sähköajoneuvoihin siirtymiseen oikeilla kannustimilla ja politiikalla, jolloin muutos voi tapahtua hyvinkin nopeasti. Norjassa siirtyminen sähköajoneuvoihin on tapahtunut hyvin lyhyessä ajassa. Sähköajoneuvojen osuus Norjassa on saavuttanut jo yli 50% kaikista myydyistä ajoneuvoista. Tuetaan aurinkopaneelien asentamista aina kuin mahdollista. Aurinkopaneelien käyttö on nyt halvempaa kuin ostaa sähköä verkosta ja sijoitus alkaa maksaa itseään takaisin alusta lähtien. Jos sinulla on onni asua omakotitalossa, hanki sähköauto ja asenna aurinkopaneelit. Säästä tuhansia euroja polttoaineissa ja sähkössä ja saat mielenrauhan tietäen, ettet edistä likaista öljy- ja kaasuteollisuutta. Jaa tämä video, lähetä se foorumeille kuten Reddit, Nextdoor, Facebook ja muihin auttamaan sanan leviämisessä. Tämä on avoimen lähdekoodin video, voit vapaasti kääntää tämän videon toiselle kielelle julkaisua varten. Ota yhteyttä Gastrol-kanavaan saadaksesi version, johon voit lisätä käännetyn tekstin ja äänen. Päivä, jolloin kaupungit ovat puhtaita pakoputkien ja öljynjalostamoiden aiheuttamasta rikkidioksideista, hiilimonoksideista ja muista myrkyllisistä kemikaaleista ja hiukkasista, voi tapahtua. Meillä on tekniikka tehdä muutos nyt. Liikenteen muutos sähköiseksi tuo sen päivän lähemmäksi. Toivottavasti pidit tästä videosta. Kiitos kun katsoit ja aja puhtaasti. Voit auttaa tämän videon tekijää katsomalla Best Clock Radio, Streaming Radio ja Podcast-soitin, jossa on 5 hälytystä. Soitin on tehty iPadille ja iPhoneille.